Itse mä tykkään juoda smoothieita välipalaksi. Joo, mäkin tykkään. No, tehdään kummatkin omat lempparimme ja katsotaan kummalla on parempi. Mä teen kuningatar smoothien, jonka pohjaksi tulee banaanijukurtti. Ja mä teen mangosmoothieita, jonka pohjaksi tulee mangojukurtti. Aa, sullakin tulee banaania. Mun smoothien tulee kauraleseitä ja marjoja. Laitan tänne mangososetta. Joo, ja mä laitan kuningatarsosetta. Sitten laitetaan maitoa. Ja mun omaa laitetaan vielä hunajaa. Sitten sekoitetaan. Haluatko sä maistaa tätä mun omaa? Joo, mä voin maistaa. Mä maistan myös sitä sulle. Joo. Tää on aika hyvää. Niin on tämäkin.